Onko sun nyt tää mukana? On mulla mukana, kyllä mulla on kanssa. Pitäis olla ihan toimintakykyinen ruokaa. Mulla on antennina, mulla on Windomi, mut sit Vipoli on kyllä varmaan vielä parempi. Mille bändille? Sillä. 80. 80, joo. Onko se, mut sä oot testannut sen sun 80-dipolin kuitenkin. Ei ole mukana. Mulla on lankaa kyllä ja tätä paaluni, no, että voidaan tehdä. Mä ajattelin, että munkin dipoli on sillä niin äkkiä kasattu, että sitä ei millään mittarilla katsottu sen enempää. Mutta muutama testi, kun se on pidetty. Että. Vielä kun me saadaan ne ilman. Niin, siinä onkin. Kenen eläkää tullut virveliin nyt? Ei tullut. Se on niin. Taas jäi asiat kato kesken, ja tässä matkaa on, että onneksi on sentään jotain myöriä, millä saa antennin ylös, mutta ei ollut. Se on joustari, jonka mä kaavailin, niin sinne se jäi kotiin. Mulla on joku tyyli just semmonen niin jakoavain narun kiinni ja autoikkunaan. Kyllä silläkin jotain auttavasti saada. Joo. Haluatko sä suojaa alle? Ei missään nimessä. Niin mä ajattelin, että sä varmaan haluat. He muutenkin mahdottaa vähän pieneen. Tää on nyt se korjattu versio, Mankku. Se on hyvä. Tossa on kerran ehjä. Mitä se on? Tää on vähän paljon. 20. Vois varmaan pistää tasakokkaan. On hyviä ideoita, millä saadaan langat ylös. Naruja vasta paino heittää. Ei oikein muuta. Ja tästä mä tykkäsin valtavan kauheasti. Viitatte ihmetellä, että missä niitä kusoja on, kun täällä on lista. Jos mennään vaikka 7-7, niin se vaihtaa Riki sinne ja Mode on valmiina. Joo. Mutta toi nyt oli toi 14-7-0, kun antenni on vires, niin oi että, sieltä näkyy heti. Joo, ja heti kuuluu. Mut 20 sen nyt päällä. Joo, mä tykkäsin 20 ja se. Sieltähän tulee oikeinkin mukavasti, kun kaikki noiden auki. Kaikki on pois, vaihdot on pois. Tää on ikään kuin digiasetuksella suurin piirtein tällä hetkellä. Toi on auki. Joo. Tarttis varmaan katsoa, mikä on meidän pohjakohdan taso. Mikä se oli, kun mennään bändissä tulos? On sitä hiukan. Kaikillaan se lähtee, mutta ei sitä jaksa semmoista. Onks sä tehnyt näin? Tää tulee vuori vielissä. Ai, sulla on tommonen ruuvattava versio. Joo, ne on mulle. Mä oon yhden johdon tehnyt joskus, mutta siitä ei jäänyt vielä semmos näppituntumaa ulkomuistista, mitä se oli ihan kokeiluperiaatteessa. Sain sen onnistumaan, mutta se oli vähän semmoista turamista. Elikkä tossa on se alue, joka on tulee tänne alle. Mut siihen, elikkä jota sun täytyy itse asiassa siitä, no niin, sä kuorit enemmän, sä kuorit selkeästi enemmän, koska sun täytyy saada se tulemaan ulos täältä piikin päästä se kummakarva. Ja sit kun se tökkää pohjaan toi, niin oliko sulla tämä siellä ensimmäisenä? Siinä olisi siinä yksi laippa välissä. Niin kun mun mielestä tämä tulee tuohon noin siihen päälle. Ja tähän tökkää toi kuumakarva. Ja sitten sen takaan pitäisi olla tämä. Vähän sulla on kaksi autia. Tämä on. Juu, niin aivan. Elikkä ne karvat jää ton laipan ja tän laipan väliin. No, se tulee toisinpäin. Se tulee niin kuin näin päin. Ai, se tulee ylöspäin. Eli se kiilaantuu tonne, niin kuin, se tulee tällaiseen asentoon. Että se kiilaa tämän. Niin tuleekin. Tää on viistetty sillä hiukan, että sä saat painettua ton sinne mustan, eristeen alle. Joo, pakkohan se muutenhan se muuttuu siinä perässä. Joo. Juu, mutta se tulee kuitenkin niin toiseen suuntaan. Ja ne sieltin karvat jää tämän pinnan ja ton pinnan väliin. Ne ei tule takaspäin sieltä juurikaan. Et se tarvii paljon. Joo. Et mä teen itse sen virhe, että mä niinku tavallaan kuorin sitä liikaa, että sit ne jää törröttämään sieltä. Ton, niin kun ne tulee ensin tosta ja sitten tulee laipaa päin. Kasaa silloin. Niin, että no, se on niin pieni nippu sitten ja sitten naksii ne sieltä. No, ne ylimääräiset karvat.
Joo, toi on hyvä. Tää toimii hemmetin hyvin siihen. Niin, niin kato, eikö sä oot tullut tuonne kierteiden väliin kumminkaan? Joo. Hyvä, että täällä yhtäkään. No, ei siinä tarvii olla se, sen... Kun veivataan lopuksi kiinni, niin se puristuu tai kiristää tuo kumi, niin. Kun se rytistyy. Niin tota... Ja sitten oikeastaan paras vedon poista tulee, kun keskinasta juotetaan. Niin, sehän se varmaan lopupelissä tekee, mutta... Hiukan se estää kyllä tuota kiertymistä tuo kumi. Joo. Että semmoinen hyvä puoli on verrattuna noihin, kun vaan kierretään päälle, niin ne pääsee kiertymään. Mä oon pistänyt kutistesukkaa niihin väleihin, joo, niin se menee aika semmoisesti... Katsotaan niin, niin, ja sitten jos on ihan vähän vajaa, niin ilmaliimaa. Mutta kun siitä tulee vaan oikea paksuus, niin kun sen kierteen heittää siihen päälle, niin se menee just tosi nahusti siihen paikaan. Joo. Niin sitten se ei tykkää kiertyä. Joo. Mä en tykkää, että mä en tänne harjoitukset on hyvä. Okei, kaikki ei mitään tämän kummemmin. Me voitais varmaan jokunen kuso niin ilmoittaa itsestämme joku että kuulempas. Kyllä. Kuulempas. No. Ja ottakaa nyt sinne ainakin sinne bulletiiniin yhteyttä se Otto Heikki yksi Kalle. Okei. Okay. Se on se rajoasema siellä. Se, hän luki kaikki tiedotukset, mitä oli nyt näistä harjoituksista. Ja... Se tulee muun muassa seisomaan. Sistä säkylä. Joo. Tässä on eli siellä on tunnelin sisällä. Joo. Joka mun autotikku jo saa noin päälle, niin mä saan sit vielä sen tunnattu tähän näin. No kummonen antenni sun nyt on siinä? Siellä on semmonen Falconin multipaketti. Mulla ei nyt ollut sitä reissua. Niin. No onks se joku, onks se piiska vai lanka? Joo, se näkyy tästä ikkunasta. Se on autotikku, tunnelin puoli. Se on tuossa tuon korson päällä. Mikäs tämä on? Tää on Ikon 735. Se on tarkoitettu 20 metriä. Joo. Tässä lanka hetken päästä tänne ylös. Ja se on tuolla noin. Ei oo vielä. Niin. Tässä näin, mutta se on hetken päästä. Ja se on Ikon. Juu, tää on Ikon. 20 metriä. Se kone oli tuolla. Ja entä sitten tota noin, niin mikä sulla on tuota? Mulla on tämmönen Yasu AT950 tonnen. Joo. Tää on tota 100 wattinen niin kuin nää muutkin. Niin. Tässä on tunnerissa sarkennettu. Kyllä. Ja minkä tämän antenni siinä on sitten? No mulla on nyt Windows tuossa. Ensimmäinen puoli tuntia menikin siinä, että sain sen ylös tuonne lumihankkeen. Niin. Se on tuolla luokkaan 5 metrin korkeudessa tuossa koivussa. No mä katson ne, joo mä katson sitten. Ja onks tämä, mikä tämä on, tää varalaite? Se on Markuksen. Joo, Markus, se on reissuradio. Siinä on iloinen tunneri sitten vielä täällä, että siinä ei ole sisärakennettu. No, mut perkele, teillä on radioasema täällä pojat. Aika korkealuokkainen suoraan. Joo, joo, tässä niinku vehkeistä ei ole pulaa, nyt vaan kun antennit saadaan. Tämä on niin hyvä vielä, että kun saatiin tämmöinen kämppä, jolla on valtakunnan virtaa. Niin. Niin meillä on virtalaiset osana, että me voidaan käyttää sitä. Yhdestä koneesta saadaan kaikki tehot. Niin, me voidaan niinku saada koneesta tulos. Niin. Ei tarvitse akkukäytölle ja QRP. Onko se VT-tiettäjä? Kaikki pois. Ihmettelin, kun en, miksei nää koskaan kohdalla, se piti vähän syventyä. Mikäs se taajuus oikeasti on? Joo. Entä se jotenkin sisäistä? Ei. Mä voin häitetään siellä luvassa. Alkoi taajuudet on vähän mitä on, mutta täytyy saada tietokoneella sitten taas sinne audiokaistaa osumaan. Jätkät löi hanskat iskiin, tämä porukka hoitaa hommat jatkossa. Oho, yksi Emeli Pertta Kalle kautta turva. No, kiva kuulla. Ykkönen Emeli Pertta Kalle kautta turva. Tässä on ollut ykkönen kilo viski. Ja mä tulin tämän kyselemään ihan teidän tuota mahdollista paikalla lähtöalueen tässä repeaterillä, kun emme ole kuulleet sillä tuolla Havassalla teistä mitään. Miten siellä on tilanne nyt sitten? On ykkönen Emeli Pertta Kalle, on ykkönen kilo viski. Joo, terve. Terve vaan, tässä nyt saatiin justiin 2 metrin antenni vedettyä tuohon ylös. Meillä oli aika pahat häiriöpohjat tuossa HFL ja tota, ratkotaan niiden syytä tuossa hiukan vielä, mutta koitetaan päästä sitäkin kautta vielä kyllä ääneen, että täällä rupeaa olemaan siinä mielessä systeemi kunnossa. 3, 5, 7, 7, 8. No okei, no me ollaan tuossa porukkaa tosiaan tuossa meidän HFL taajuudella 8-kymppilässä. Entä sinne sitten 3, 5, 7, 8. Tuo on kyllä jäänyt tänne pikkusen mutta ihan laittumattomana kaikkea. Annetaan ainakin vähän
Pertta Lauri tuossa vieressä koittaa varmaan tuolla 3567 päästä yhteyteen, mutta tuota, ajattelin, että mä kuittaan tässä 2 metrillä sen verran, että kyllä täällä hereillä ollaan ja tuota, kovasti koitetaan päästä sinne, niin eiköhän se tästä, go ahead. No niin, joo, yksi Emeli Berttalauri tässä. Mun nappula tsekasi, kun ei ole oma koneella. Kävi semmonen muka tässä. No, ei se vittää pääse. Tuo raportti on läpi kanssa ihan 5-7. On raportti ihan kauniisti, ei oo mitään ongelmaa. Oho, yhdessä tyyliä, semmonen ollut tuo heitä. Joo, eli nimi oli Markus ja Oho, yksi Emeli Bertta Kalle. Ja tuota, voitais koittaa sen verran vielä, jo ainakin yrityksen vuoksi, että tuota, 1-5-500, jos mentäis suorilla koittamaan kutsua, niin tuota, kokeillaan, miten toimii. Go ahead. Joo, kiitos. Matti Kiire on tässä yksi Emeli Pertta Kalle ja siirtyy tonne 1-5-500. Yksi Kalle tässä on yksi Emeli Pertta Kalle. Joo, tässä on yksi Emeli Pertta Kalle. Meillä on pystypolarisaatio tässä käytössä, että annatko vielä raportin, niin tuota, niin tiedetään vähän, että nostetaanko tehoa vai pärjätäänkö tällä. Joo, jostain syystä sinkkumittari näyttää kovin alhaista signaalia, mutta täysin luottavasti ja lujaa tulee, että voi olla tekninen häiriö tässä. Nostin hiukan tehoa vielä, että annatko raportin, jos parani 4-4 vielä paremmaksi. Se herottelee 35 amperia virtaa. Joo, hyvä, kiitoksia. Niin tuota, kokeilla sinne päin. Me jäädään tähän, kutsutaan yhdellä 15500 kuulolle ja jatketaan yrityksiä tuossa HFN:llä saada kunnon yhteys. Oho, yksi Emeli Pertta Kalle kautta turva jää kuulolle. Kuunnella tämän kanssa ja tota, on yksi Emeli Pertta Lauri jää kuuntelulle tähän. Oho, yksi Parakalle Celsius, go ahead. 7-3 on yksi Emeli Pertta Kalle kautta turva. Jaha, ei oo pitäis tästä saamatta. Nyt ei mitään heiliä. Mä kuuntelen sieltä sitten. Eikä korjaa. Kaikki muu sitten menee viokkasta täällä osuutta. Kyllä vähän. Sitten pistetään. Mä pistän vähän lisää röntgää. Saanko varmaan ottarikirkkeen paremmin? Sait ihan hyvin lukua ja oikein koolin. Mulla on tuo kuuntelu on niin teknoa täällä, että mä en pysty vastaamaan teitä tuolla vertikaalisikolla ollenkaan. Mä vastaanotan teistä vieressä koneen kautta ja tuo Vintomi, joka on nyt siellä käytössä. Mä 30 iskiä.
Pitää ihan paikkaa, että tota on saatu niin tavallaan kaikki kohdalle. Tästä on nyt jo ollut yksi Eveli Berttalauri hetki tuommoinen pieni tunaus momentti tuli tuossa automaattitunnelin rupesi räpisemään ja tota, säikähdin sitä, kun ei ole omaa, niin päästin tankusta, hai. Mutta tota, kyllä, ei mitään, tää on ihan kaikki viimeisen päälle kohdalle ja nyt tota, saadaan tota, no, niin, asemaan. Tai siis asema toimii nähtävästi ihan kohtuun hyvin. Meillä on täällä Windomit ja tota, ICOMI IC7200, niin nyt tämä mistä höpötetään. Ja tota, 71 viskiä lähtee. Joo, mutta ei mitään. Hei, kiitoksia pätkistä sinne. Sulle oho, yksi Tyyne, yksi Eemeli Pertta Lauri tässä ja Raasi. Ylikulmista sitten se, että... Joo, kiitokset ja totta, että homma saatiin toimimaan aivan halutulla tavalla ja kyllä näitä varmasti jossain vaiheessa kokeillaan lisääkin. Sitten 3 ja sinne taustalle ja kuulla tuossa mahdollisesti. Joo, Rogeri, ei siinä mitään. Tota, me koitetaan saada lisää bändejä käyttöön 20 ja 40 ja tota, mahdollisesti niilläkin sitten vielä vähän tulee niinku ekstrona, mutta nämä oli nyt nämä, mitä me lähinnä lähdettiin tänne kokeilemaan. Tää oli se pääpointti, tää 80 ja VHF, niin siinähän se tärkein. Ei mitään, 7-3 tässä vaiheessa me jatketaan tota, no, niin rakentelua täällä. Oho, yksi Eemeli Pertta Lauri. Raportti on 59 ja 60 Leo, yksi Vaara Jussi, yksi Matti Kyyri, oho, ykkönen Vaara Jussi, tervehdys vaan Alpoja, hyvä kuulla. Hyvä kuulla, jos lopit tuota, niin me tarvitaan teille sitten kettyyn.